Tänään tuli myyntiin tilava perheasunto Varhelantie 5. Varhelantie 5 on Mellunmäessä ja aivan kivenheiton päässä metroasemalta. Tuu mukaan. Mennään katsomaan, millainen asunto on kyseessä. Keittiö on osa olohuonetta ja siellä on hyvin tilaa laittaa ruokaa. Kodinkoneet ovat uudenaikaiset ja lattia. Tää on kiva yksityiskohta. Se on kaakelia ja erittäin helppo pitää puhtaan. Keittiön pöydälle on hyvin tilaa keittiön yhteydessä. Mennään katsoa eteenpäin. Seuraavaksi tilava ja avara olohuone. Olohuone jakaa tämän asunnon hienosti keittiöön ja makuuhuoneisiin ja sitten toki saunaan. Mennään katsoa ensimmäisenä tuo päämakuuhuone. Itsellä ainakin sauna on se asunnon yksi tärkeimmistä paikoista. Myös pesukoneelle on hyvin tilaa. Toinen makuuhuone ja kolmas makuuhuone tai työhuone, sinä päätit. Avarasta eteisestä on käynti toiseen WC:seen. Mä oon aika varma, että jokainen perheellinen ymmärtää tämän toisen WC:n merkityksen. Oliko mukava asunto? Tuu katsomaan asuntoa seuraavalle näytölle. Mut hei, mennään katsomaan, millainen asuinalue tää Mellunmäki on. Tässä on hyvin lähellä metroasema ja kaikki muut tärkeät palvelut. Tutustutaan vähän alueeseen, eli Varhelantie 5 matka metroasemalle. Katsotaan, millainen tällä kertaa on kiven heittämä. Metroasema jo näkyy ja sanoisin, että tätä voi kyllä sanoa kiven heittämäksi, eli kävelysillan yli ja tien toiselta puolelta löytyy metroasema. Pyörällä, mitä tuossa, minuutti 25 sekuntia.